Namaste friends. My name is Ayush. I am studying in Sri Prakash Vidyaniketan. Now I am going to recite multiplication tables. 2 1 ja 2, 2 ja 4, 2 3 ja 6, 4 ja 8, 2 5 ja 10, 2 6 ja 12, 2 7 ja 14, 2 8 ja 16, 2 9 ja 18, 2 9 ja 20. 3 1 ja 3, 2 2 ja 6, 3 3 ja 9, 3 4 ja 12, 3 5 ja 15, 6 ja 18, 7 ja 21, 8 ja 24, 3 9 ja 27, 9 ja 30, 4 1 ja 4, 4 2 ja 8, 4 3 ja 12, 4 4 ja 16, 4 5 ja 20, 4 6 ja 24, 4 7 ja 28, 4 8 ja 32, 4 9 ja 36, 4 10 ja 40, 5 1 ja 5, 5 2 ja 10, 5 3 ja 15, 5 4 ja 20, 5 5 ja 25, 6 ja 30, 7 ja 35, 5 8 ja 40, 7 9 ja 45, 5 10 ja 50, 6 1 ja 6, 6 2 ja 12, 6 3 ja 18, 4 ja 24, 6 5 ja 30, 2 6 ja 36, 6 1 ja 42, 6 8 ja 48, 6 9 ja 54, 6 10 ja 60. Sum is sum 2 ja 14, sum 3 ja 21, sum 4 ja 28, sum 5 ja 35, sum 6 ja 42, sum 7 ja 49, sum 8 ja 56, sum 9 ja 63, sum 10 ja 70. 8 1 ja 8, 8 2 ja 16, 8 3 ja 24, 8 4 ja 32, 8 5 ja 40, 8 6 ja 48, 8 7 ja 56, 8 8 ja 64, 8 9 ja 72, 8 10 ja 80. 9 1 ja 9, 9 2 ja 18, 9 3 ja 27, 9 4 ja 32, 9 5 ja 40, 9 6 ja 48, 9 7 ja 56, 9 8 ja 72, 9 9 ja 81, 9 10 ja 90. 10 1 ja 10, 10 2 ja 20, 10 3 ja 30, 10 4 ja 40, 10 5 50, 10 6 ja 60, 10 7 ja 70, 10 8 ja 80, 10 9 ja 90, 10 10 ja 100. 11 ja 11, 11 2 ja 22, 11 3 ja 33, 11 4 ja 44, 11 5 ja 55, 11 5 ja 55, 11 6 ja 6, 11 7 ja 77, 11 8 ja 88, 11 9 ja 99, 11 10 ja 110. 12 1 ja 12, 12 ja 24, 12 3 ja 36, 12 4 ja 48, 12 5 ja 60, 12 6 ja 72, 12 7 ja 84, 12 8 ja 96, 12 9 ja 108, 12 9 ja 120. 31 ja 13, 13 2 ja 10, 13 3 ja 39, 13 4 ja 52, 13 5 ja 65, 13 6 ja 78, 13 7 ja 91, 13 8 ja 104, 13 9 ja 117, 13 10 ja 130. 14 1 ja 14, 14 2 ja 28, 14 3 ja 42, 14 4 ja 6, 14 5 ja 17, 14 6 ja 84, 14 7 ja 98, 14 8 ja 140, 14 9 ja 126, 14 10 ja 140.